Hei kaikille! Tervetuloa seuraamaan uutta käsityövideota, jossa neulotaan tämä kuvissa sumeasti näkyvä violetin sävyinen paita. Jännittävän tästä projektista tekee se, että kokeilin ensimmäistä kertaa lankaa, jossa on käytetty Tencel-kuitua eli ihan oikeaa puumateriaalia. Millaista tätä lankaa oli neuloa ja millainen lopputulos paidasta tuli, se selviää pian. Lanka, jota tässä neuletyössä käytin, oli siis Novitan Woollywood, josta 30% on merinovillaa ja 70% Tencel-modaalikuitua. Tencel on tavaramerkki Lyocell-kuidulle, joka on valmistettu eukalyptuspuun selluloosasta. Merinolampaan villa puolestaan on tavallista lampaanvillaa pehmeämpää, eli se ei ärsytä ihoa yhtä herkästi. Tämä on materiaalia valitessa itselleni erityisen tärkeää, koska mun iho ei kestä kutiamatta tavallista villaa, jota valitettavasti on suurimmassa osassa neulalankoja. Neulan valinna oli Novitan julkaisema ja Lea Petäjän suunnittelema ajatusneulepusero, joka on suunniteltu nimenomaan Woollywood-langalle. Valitsin mallin siksi, että siinä on lyhyet hihat ja kiinnostava kuvio, joka tehdään ikään kuin siirtämällä oikeita ja nuria silmukoita paikasta toiseen. Halusin itselleni tällaisen hieman kevyemmän, ei niin kylmien säiden neulepaidan, joka olisi väriltään jokseenkin vaalea ja pirteä ja tyyliltään riittävän siisti esimerkiksi töissä käytettäväksi. Olen viime vuosina kovasti tykästynyt erilaisiin vaaleanpunaisen ja violetin sävyihin, joten päädyin langassa värin nimeltä mustikkamaito. Paita on rakenteeltaan varsin tyypillinen. Etukappale, takakappale ja 2 hihaa. Nämä neulottiin siis erillisinä, alhaalta ylöspäin, välillä kaventaen ja lisäten silmukoita kappaleiden reunoissa. Silmukat olivat aivan tavallisia oikeita ja nuria silmukoita, joita neulottiin siellä täällä ristiin pintakuvion luomiseksi. Kuvio oli lopulta varsin helppo hahmottaa ja muutaman ensimmäisen kerroksen jälkeen sen oppi ulkoa, eikä ohjetta tarvinnut siltä osin vilkaista kuin uutta kappaletta aloittaessa. En ole aiemmin neulonut tämän tyyppistä kuviota, jossa vaatteen oikealla puolella on näin paljon nurjia silmukoita, ihan siitä syystä, että nurjat silmukat ovat mielestäni aika rumia. Tässä tapauksessa kuvio oli kuitenkin mielestäni sen verran tyylikäs, että halusin kokeilla ylittää tämän esteettisen kynnyksen, ja se kannatti. Kuvion lisäksi helmassa, pääntiellä ja hihansuissa neulottiin helppoa yksi oikein yksi nurin joustinneuletta. Kokonaisuudessaan ohje oli siis melko yksinkertainen, mutta neulominen tuntui varsinkin alussa kuviota opetellessa todella hitaalta ja minulla menikin tähän projektiin yhteensä useampi kuukausi. Hyödynsin töiden lomassa syntyneitä taukoja puseron edistämiseen ja lopulta taisinkin neuloa suurimman osan kerroksista työpaikalla. Kyllä niitä oikeitakin töitä tuli silti tehtyä, älkää siitä huoliko. Tässä on nyt ensimmäinen hiha. Olen varsin ylpeä itsestäni, koska sain tämän valmiiksi 6 päivässä tällä viikolla. Ja tämän jälkeen onkin enää toinen hiha ja sitten kappaleiden viimeistely ja kokoaminen, niin sitten on neulepusero valmis. Tässä vaiheessa lienee hyvä mainita Woollywood-langan ominaisuuksista, sillä uusia materiaaleja käyttäessä käsituntuma on ehkä ulkonäköäkin tärkeämpi seikka ainakin itse tekemisen kannalta. Tencelin ja merinovillan yhdistelmä on mukavan pehmeää, mutta myös jokseenkin liukasta käsiteltävää ainakin tavalliseen villasta ja polyamidista tai polyesteristä koostuvaan sukkalankaan verrattuna. Alussa, kun uusi materiaali ei ollut vielä niin tuttua, langan kanssa sai olla tarkkana, etteivät silmukat pudonneet vahingossa puikoilta. Woollywood on ulkonäöltään enimmäkseen mattapintainen lanka, mutta mun silmäni näkevät siinä ehkä aivan aavistuksenomaisen kiilon, samanlaisen mutta vähän himmeämmän kuin esimerkiksi merseroidussa puuvillassa. Kokonaisuudessaan tämä lanka oli miellyttävä uusi tuttavuus ja tulee varmasti käyttöön jatkossakin. Kun kaikki 4 kappaletta olivat valmiina, oli vuorossa viimeistelyvaihe. Kostutin kappaleet nurjalta puolelta ja silitin ne varovasti muotoonsa erityisesti reunoilta, jotka tuppaavat kääriytymään rullalle. Silitysraudasta kannattaa ehdottomasti näissä puuhissa valita sopiva lämpötila, eli villalle alhaisempi kuin puuvillalle tai pellavalle ja tekokuidulle kaikista alhaisin.
Annoin kappaleiden kuivua useampia tunteja ennen kuin ryhdyin kiinnittämään niitä toisiinsa. Ensimmäisenä yhdistin etu- ja takakappaleen toisiinsa olkasaumojen kohdalta oikeat puolet vastakkain. Käytän aina neuletöiden ompelemiseen tylppää neulaa ja yritän hyödyntää kappaleiden päättelyssä ylijääneet langanpätkät. Yleensä käytän niin sanottua piiskaommelta eli whipstitchiä, jolle en löytänyt parempaa suomenkielistä termiä, mutta jos joku tietää, niin valaiskaa minua kommenteissa. Piiskaompeleessa lanka siis kiertää spiraalimaisesti 2 kappaleen reuneen ympärillä, kuten toivottavasti kuvista voitte havaita. Pääntien silmukat oli etu- ja takakappaleita neulottaessa jätetty odottamaan, ja nyt oli aika poimia ne ja neuloa pääntielle pari senttiä aiemmin mainittua joustineuletta. Tämä vaihe jätetään usein viimeiseksi siksi, että kun etu- ja takakappale on yhdistetty, on helppo neuloa pääntie suljettuna neuleena eli ympyrän mallisesti, jolloin pääntiestä tulee yhdenmukainen joka puolelta. Pääntien jälkeen olikin enää ommeltava sivusaumat, kiinnitettävä hihat hihansuihin ja ommeltava hihojen sivusaumat. Tässä vihdoin valmis neulepaita. Lopputulos ei ole virheetön, mutta kuvion kanssa sattuneet pienet mokat eivät oikeastaan edes erotu, kun vaatetta katselee kokonaisuutena. Vaaleanvioletti väri oli mielestäni todella onnistunut valinta. Se on paitsi itsessään kiva, niin myös sopii mun omiin väreihini, ihoon, hiuksiin, silmiin erittäin hyvin. Paita on samanaikaisesti sekä yksityiskohtainen ja mielenkiintoinen, että kuitenkin tasapainoinen, ehkä jopa hillitty, vaikka inhoakin ajatusta siitä, että aikuisen ihmisen pitäisi pukeutua millään tavalla hillitysti. Hihat ovat omaan makuun juuri sopivan pituiset, tykkään myös pääntiestä, ja lanka ei tosiaankaan kutita edes paljasta ihoa vasten, mikä on erinomaista. Mitäs te siellä pidätte lopputuloksesta? Oletteko itse vielä päässeet kokeilemaan tenseliä tai muita uuden tyyppisiä vaatekuituja neuletöissä vanhan tutun villan ja puuvillan ohella? Olisi kiva kuulla teidän ajatuksia kommenttiosiossa. Kiitos paljon kun katsoit videot tänne loppuun saakka. Seuraava video tällä kanavalla julkaistaan maaliskuussa, joten ensi kertaan.